Tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Jos sä tykkäät tästä jaksosta, ihmeessä laita videolle peukku. Ja jos et saa vielä subannut mun kanavaa, niin subaa kanava ja laita notificationit päälle, niin sä et missaa seuraavia jaksoja ja kerro tästä sun kaverellesi. Tällä hetkellä mun kilpailukauden ajan mun kehorakennuskoulu on -50%. Jos sua itseään kiinnostaa oppia enemmän treenaamisesta ja ravinnosta ja sä haluat itseesi kerätä lisää tietoa sen sijaan, että sä mahdollisesti maksaisit toisille ihmisille koko ajan rahaa, että he valmentavat sua, niin mä suosittelen kehorakennuskoulua. Mun kehorakennuskoulussa mä olen sun opettaja, en sinun valmentaja. Sä et ole minun valmennettava, vaan sinä olet minun oppilas. Ja mun velvollisuus on jakaa kaikki tämä tieto sinulle. Sä voit käydä kehorakennuskoulua täysin omaan vauhtiin. Opintoluennot tapahtuvat videoselityksinä, eli sun ei tarvitse lukea mitään järkyttävän suuria kirjoja oppiaksesi, vaan ainut mitä sun täytyy tehdä on laittaa video päälle, kuunnella mitä mä sulle kerron ja ottaa muistinpanoja ylös ja sisäistää se kaikki tieto. Mä itse suosittelen, että kehorakennuskoulua sä käyt 15-30 minuuttia päivässä maksimissa läpi. Koska sitä tietoa noista opintoluennoista tulee erittäin kovaan vauhtiin ja se on kaikista parasta käydä pieni määrä opintoa kerralla läpi, jotta sä pystyt sisäistämään sen tiedon. Kehorakennuskoulussa mä kerron sulle kaiken, mitä on proteiinit, mitä on hiilihydraatit, mitä on rasva, mitä lihaksia ylipäätään sun keossa on, koska sekin on aika tärkeä ja oleellinen tieto, että sä ylipäätään tiedät, että mitä lihaksia sun keossa on ja kuinka niitä aktivoidaan kuntosalilla. Mä opetan sulle kehorakennuskoulussa, miten sä voit luoda sun oman ruokavalion, miten sä luot sun oman treeniohjelman, lisäravinteet, miten sä poseeraat, jos sä haluat ottaa vaikka kuvia itsestäsi, tai jos sä haluat vaikka nousta kehorakennuslavalle asti. Kehorakennuskoulu sopii siis ihan kaikille ihmisille. Aloittelijoille, jotka eivät tiedä lajista mitään, sekä niille ihmisille, jotka ovat tehneet tätä hommaa mahdollisesti 10 vuotta, mutta haluavat viedä tietotaitonsa sekä fysiikkansa seuraavalle tasolle, sekä mahdollisesti kilpailla tai jopa tehdä tästä itselleen ammatin. Eli kehorakennuskoulussa mä en pelkästään opeta sua, miten sä pystyt valmentamaan itse itseäsi ja seuraamaan sun kehitystä ja tehdä muutoksia sun treeniohjelmiin, ruokavalioihin, sun muihin suunnitelmiin, vaan mä opetan sulle myöskin sen, miten sä voit valmentaa muita ihmisiä ja miten sä voit tehdä kehorakennuksesta ja valmentamisesta itsellesi ammatin ja sä voit esimerkiksi minun lailla valmentaa muita ihmisiä jopa toiselta puolelta planeettaa internetin välityksellä. Eli jos sä olet intohimoinen ihminen treenaamiseen ja ruokailuun liittyen, tervetuloa mun oppilaaksi. Meillä on myöskin Telegram-ryhmä kehorakennuskoululaisille, jossa oppilaat pääsevät kysymään minulta heidän opettajaltaan mitä tahansa tarvittavaa tietoa kehorakennukseen liittyen. Esimerkiksi, hei Timo, tässä on mun ruokavalio sekä treeniohjelma. Mitä muutoksia mun kannattaa tehdä, kun lähtötilanne on tämä ja mä yritän päästä tänne? Tai jos sä tarvitset apua poseraamisessa, tai sulla tulee ylipäätään mitään tähän lajiin liittyvää kysyttävää, niin siellä Telegram-ryhmässä sä pystyt olla suoraan yhteydessä minuun, sekä mikä parasta, sä näet mitä muut oppilaat kysyvät minulta, ja sä pystyt mahdollisesti oppia lisää heidän kysymysten kautta, koska joku toinen ihminen voi mahdollisesti kysyä sellaisen kysymyksen minulta, jota sä et itse edes ajattelisi, mutta sitten kun sä kuulet kysymyksen ja minun vastauksen heidän kysymykseen, niin sä opit myöskin heidän perspektiivin kautta. Pidemmittä puheitta, tervetuloa mun oppilaaksi kehorakennuskouluun ja nähdään podcastin parissa. Yeah. And we are back. Me olemme selkä. Tuomo ja Timo taas täällä, teidän rakkaat kyllä podcastiläiset. Meillä on ollut Tuomon kanssa vähän breikkejä, me ei olla puhuttukaan tässä pari viikkoa varmaan. Ei olla, joo. Ei. Tavallaan mä sunkaan viestitelty jo tälleen näin, mutta, joo. Mutta ei ole muuta niin kuin päästy tälleen jutkaille. Joo, miten menee? Mitä kuuluu? Ukko on ainakin taas lihossa edelleen. No joo, mä aloin vähän syömään. Mä otin sun neuvosta vähän vaariin. Ei siis, mulla alkoi käymään niin vitusti nivelille toi oikeesti toi karnivore. Ja niin kuin se toimii mulla niin kuin diattaamisessa joo, mutta sitten pitäisi vaan pystyä maltilla niin kuin sitä treenaamista. Ja sit kun mä oon vähän sellainen, että mä reenaan niillä aika isoilla raudoilla, niin ei pysty reenaamaan samalla tavalla. Nivelet ja
tota, niin kaikki noi ruustot sun muut niin kuin ottaa aika lailla osumaan. Niin kyllä mä nyt ajattelin, että mä nyt on jonkun aikaa hiilareilla ja sitten varmaan jossain kohti taas kokeilen tuo karnivoreja. Siis se oli muuten hyvä ruokavalio. Mutta se on lompakon päälle oikeasti. Se ei ole halva ruokavalio. Joo, se ei oikeasti, niin kuin mä laskin oikeasti kuukaudessa menee, jos puhutaan, että meikäläinenkin söi. Mä söin parhaimmillaan yhtenä päivänä varmaan 3,5 kiloa lihaa kaiken kaikkiaan. Niin vittu, jos meikäläisen kokoinen äijä söisi sen 3 kiloa, niin mä laskin, niin siihen menisi 9 hunttia kuussa pelkkää lihaa, rahaa. Ja mä laskin tää ruokavalio, millä mä nyt on, että mä vedän hiilareet riittävästi, proteiinia tälleen näin, niin mulla tippui mun kuukausi tuotollisesti mun aterioitten summa 280. Oho. Niin se on niinku, se on aika niinku roima pudotus. No, kuuletko sä tuon paukkeen? Tuleeko läpi? No paukuttaa raketteet, siellä on joku jalkapallopeli tai jotain. Täällä on vähän Brasilissa sen tapa, että aina jos vähänkin jotain tapahtuu, niin pitää ampua ne raketteja. Niin. Mitä äijälle kuuluu? Mitä äijälle kuuluu nyt noiden kisojen jälkeen tälle? Ihan hyvin. Tänään taas tavallaan eka päivä miinuskaloreille, että mulla tuli kaiken kaikkiaan, jos miettii, että sitä kun mä aloin tankkaamaan kisoihin ja tiputin kardion pois, niin sitten tuli sellainen viikko about, kun mä en ollut miinuksella. Että kivasti palautui kroppasi, kun ei treenaa myöskään sen taakkauksen ja kisojen aikana. Toki kisaaminen vähän väsyttää, mutta niin kuin eilen mä tein jalkareenin, kun oli kunnon levännyt ja syönyt, niin kuten D-hytti, niin meni kyllä niin perille, että nyt koitetaan paukuttaa kovaa vielä noita reenejä, nyt kun on vielä energiaa D-hytillä ja eipä muuta kuin kohti seuraavia kisoja. Et ideana nyt olisi, että koitetaan vetää semmoinen tosi kuiva, kireä kondis nyt seuraaviin. Mulla oli strategia, mä olen kuvattu tuota V-logiikin ja se tulee varmasti tämän podcastin jälkeen vasta, mutta siinäkin mä sanon, että kun mä vaan preppasin 5 viikkoa ja mä en päässyt super kireeksi, kyllä hyvään kireyteen pääsin kyllä, mutta ideana oli se, että mä toisin semmoisen mahdollisimman ison ja pyöreen maksimaalisen lihasmassan sinne lavalle ja sen mä tein ja onnistuin siinä ja kaikki meni suunnitelmien mukaisesti. Mun nyt seuraaviin kisoihin on sitten tarkoitus tuoda semmoinen tosi kuiva ja kireä, että mä niin kuin jopa pikkusen uhrasin sitä kuivuutta sen lihaspaineuden takia. Että nyt tehdään sitten taas toisella tavalla ja katsotaan vähän, vertaillaan vähän, miten se menee ja miltä se näyttää. Mutta kyllähän se kireys on niin kuin prioriteetti ykkönen aina kehonrakennuskilpailuissa. Että, seuraavat kisat, niitä ei ole vielä löyty lukkoon. Tuossa piti olla kisat 2 viikon päästä tuossa lähellä, mutta ne on siirretty 4 viikon päähän. Ja sitten samoihin aikoihin olisi, jos parissa muussa paikkakunnassa kilpailuja, niin mun pitää vähän vaan valita, että mihin mä nyt menen. Mikä kisa. Vähän enemmän se riippuu siitä, että mihin mä haluan matkustaa, koska tää tulee olemaan niin kuin uusi paikkakunta, missä mä en ikin käynyt, niin me voidaan vähän käydä sitten turistina siinä sitten kiertelee kaupunkia sitten vaikka päivä tai 2 kisojen jälkeen, niin katsotaan vähän, mikä olisi sitten se seuraava kisa. Mutta kisat meni siis sano vaan. Niin, ei kerro vaan, kun sulla on juttu. Mä voin sen jälkeen sanoa just niistä sun kisoista. Joo, no siis kisat siis, niin kuin, ne meni sen suhteen täydellisesti, että ei tullut mitään ongelmia prepillä. Ei ollut reissaamisessa ongelmia, ei ollut Airbnb-kämpäikässä ongelmia, ei ollut kisapaikan löytämisessä ja rekisteröinnissä kieltimuuria tai mitään. Ainut ongelma oli se, että siellä rekisteröitymisessä mulle sanottiin, että mulla ei saa olla lävistyksiä lavalla. Ja tämän nenälävärinhän mä pienensin, mä laitoin tähän pienemmän yksilön, ja tämän mä pystyn kääntämään tuonne nenän sisään sille, että sitä ei näy. Mutta nämä huulilävärit, nämäkin mä vaihdin pienempiin, mutta jos mä otan nämä pois, ne menee umpeen siinä. Mä en saa niitä enää takaisin, se on siinä sitten. Ja sitten oli vähän se, että että mitä mä nyt teen. Ja sitten mä menin kisaa. Ja kun mullahan oli 2 sarjaa, missä mä kisasin, niin ekassa sarjassa mä menin sinne. Ja siinä ne ei vielä puuttunut. Ne taisi sakottaa mua pisteissä siinä sitten lävistyksestä. Ja sitten kun oli tulossa se tokasarja, niin mulle tultiin sanoa, että sä et saa nousta lavalle noiden lävistysten kanssa. Ja se
sen liiton presidentti, se paikallinen presidentti, se Santa Katarina osavaltion IFVP-presidentti tuli mulle sanomaan, että me ei päästä sua enää lavalle noiden lävistysten kanssa, mutta hän voi auttaa mua laittamaan teipit tuon päälle, semmoiset niin ruskeat ihonväriset teipit. Mä sanoin, että no me yritettiin sitä, mutta ei se pysy, se ei pysy siinä. Ja sitten sanoi, ei mitään, kyllä hän osaa. Ja sitten se liiton presidentti oli niin kuin liimaamassa just ennen lavalle nousua mua siellä bäkkärillä. Ja mä muistan, kun se ottaa teipipalan, laittaa tähän, se kääntyy ja ottaa teippirullan ja ottaa seuraava pala, niin siinä vaiheessa ensimmäinen pala oli pingattunut pois. Tiedätkö? Sitten oli silleen, mä sanoin, että mä yritin bäkkärille jopa vääntää näitä lävistyksiä pois. Mä sanoin, vitut, otetaan pois. Ei ne mene, että ne pitää melkein leikata pois, ne on mennyt niin jumiin, tiedätkö? Ja mä sanoin, mä en voi tälle mitään vittu, että come on. Ja sitten mä menin sinne lavalle, mulla oli ne teipit ja nehän singahti siinä vaan pois heti, kun mä nousin lavalle. Ja post downissakin mä vaan tunsin, nyt lähtee, mä käännyin selän näin ja jännittelin vähän selkää ja yritin sormilla laittaa sitä teippiä vielä paremmin. Et vähän semmoista pelseilyä nyt ja nyt mä tässä just niin kuin, en ole shavannut naamaa, sen takia mä mietin, että vedäks vähän sitten parran väriä sen mustaksi. Mä olin just kysymässä tuosta partajutusta, että mikä on parta. Mua niin kuin harmittaa, kun mä yritin katsoa niitä, sitä sun toista niin kuin lavalle nousua, mutta kun sitä mä en löytänyt yksinkertaisesti. Se linkki, minkä sä lähetit, niin sit siellä oli se lähetys. Mä katsoin sen lähetyksen, mä vielä kelasin sitä lähetystä. En mä nähnyt siellä, että siellä olisi tullut mitään niin kuin toista. Okay. Siinä linkissä. Et mä näin vaan sen sun ainoan, sen ensimmäisen. Niin kun, oliko se just se, missä sä voitit sen, tulit tokaksi? Joo. Oliko se just se ensimmäinen? Joo. Ja siinä ekas justiin, niin mua pisti, niin kun, otti päähän niin kun äijän puolesta silleen niin, että kun mä katsoin, että sä olit oikeasti siinä toplinerin niin kun oikeasti kovimmassa kunnossa ja tälleen. Mutta mä mietin, että sakottiko ne sit oikeasti, niin kun mä huomasin, että sulla oli vissiin aika kuuma. Mä huomasin meinaa, että sulla oli vähän ne kisavärit, niin kuin vissiin vähän hikoilet niitä kisavärejä. Ja mä mietin, että oliko se niin kuin, ja sitten kun mä huomasin siinä, kun sä teit sen vaparin, niin sulla vissiin siinä yhdessä kohti kävi semmoinen pieni horjahdus. Kaksi kertaa kävi. Kaksi kertaa niin kuin oli pari semmoista horjahduskohtaa. Sitten mä olin silleen, mä ajattelin, niin kun mä katsoin sen, mä olin silleen, että noi oli niin pieniä sellaisia, että ne meni niin nopeasti. Että kun oikeasti niin kun katsoi sitä sun kuntoa ja sitä kokonaisuutta ylipäänsä, niin mua on niin oikeasti se jätkä, joka voitti ne. Niin mua on niin oikeasti niin vitutti kirjaimellisesti sun puolesta, koska mä katsoin sitä jätkää, niin silloin oli jalathan, silloin oli mielettömän upeat. Mutta siis se muuten, se yläkroppa, niin siis se oli kuin jollain Pinokkiolla. Ei se ollut mikään. Niin kuin, siellä oli oikeasti siinä koko toplinerissa, niin äijä oli kaikkein isoimpia ukkoja. Mä olin varmaan isoin, niin kuin kokonaisvaltaisessa triasmassa. Niin. Mä olin varmaan isoin. Tuossa voi kertoa pari hauskaa juttua. No ne värit, niin ne ei vaan keren kuivuu oikein kunnolla. Ja sit kun mä olin sen backerillä, niin ne värit alkoi koko ajan vähän niin kuin mä osuin johonkin, ja sitten se alkoi valumaan, jos mä poseerasin, se väri lähti käteen. Se mun odottiin koko ajan backerille korjaa niitä värejä. Sitten kun sä laitat uudet värit päälle, niin sitten sen taas pitää kuivua kuin tunti. Niin me ei saatu se ekan kisaista väriä pysymään oikein hirveän hyvin. Että just ennen lavalle nousun me vielä spreijattiin mut väreillä ja se meni lavalle. Mutta se tokaan me saatiin se korjattua. Me opittiin niistä kisaväreistäkin tosi paljon kikkoja nyt. Ja me tiedetään, miten me saadaan neilattua se väri, ettei sit ole ongelmaa. Eli se oli yksi hyvä juttu, minkä mä opin. Tosi hauska juttu oli se horjahtaminen, niin mä en harjoitellut vapari ollenkaan. Mä tein sen, mä vaan mietin, että okei, mä aloitan polvella, ja mä siirryn noin, ja mä nousen ylöspäin, että mä freestylisin sen koko homma, tiedätkö? Niin, vedit silleen niin kuin, joo. Mut seuraaviin kisoihin mä oon itse asiassa palkannut itselleni poseerausvalmentaja, ja se tulee huomenna meille, ja me luodaan sitten tosi siisti poseerausrutiini seuraavia varten. Ja sit hauska juttu tuossa oli, kun mä olin siellä värissä, niin siellä oli sellainen ensikertalainen, ja se oli tosi epävarma se fysiikasta ja tälleen. Ja sitten se
oli ihan paniikissa, kun se näki mut siellä, että ei vittu, toi on iso toi tyyppi. Sitten se oli silleen, kysy se valmentaja, että me kysy mihin sarjat on menee, eikä se on mun kanssa samassa sarjassa. Se oli ihan paniikissa siellä, että se, kun se näki meikäläisen siinä hirveet tumput, 50-70 kädet siellä kisakunnossa, niin se oli ihan paniikissa, mutta se valmentaja oli tosi hyvä. Mä itse asiassa asuin tässä samassa kaupungissa, niin me varmaan tullaan reinaillekin, niin se oli koko ajan, se vaan otti sitä päästä kiinni sillain, ja laittaa sen oman otsansa, valmennettavan otsaan, ja piti sitä sanoa, että dude, tää on sun kilpailu, älä katso muita, keskity itseensä, sä osaat tämän, sä poserat hyvin. Se oli ihan vitun hyvä se valmentaja, että se oli ihan vitun imussa, se koko ajan katteli ja analysoi sitä tilannetta sillä, ja mä sanoinkin sille äijälle, että dude, että vittu sä valmennat hyvin tota, sun, noit sun kahta valmennettavaa, että sä oot niin imussa, autat niitä mentaalisesti pitämään päänsä kasassa ja sun muuta, että se oli tosi mukava tyyppi, ja siltäkin mä opin pari hyvää kikkaa sitten, että toi oli sillä tosi siisti kokemus, että mä opin ihan helvetin paljon kisaväreistä, poseerauksista, backerikikkoja ja sun se, muita. Se näki sun Facebook-postauksessa siitä, niin kuin sun niin kuin hapituksesta, siitä kun sä jaoit sen kuvan, Mimmis kanssa ja tälleen näin, niin sen näki siinä jo, ja se, miten sä kirjoitit sen, olet kirjoittanut sen tekstin ja tälleen näin, niin sen siitä jo niin kuin sai sen fiiliksen, että sulla oli ihan törkeä hyvä fiilis jäänyt siitä kisoista, että sulla ei ollut ollenkaan se, että vaikka sä tulit kakkoseksi, kun joku, joka tulee kakkoseksi, niin totta kai se on niin kuin ajattelee, että voi vittu, mä hävisin tuolla, mutta sä et ollut yhtään, tiedätkö, sillä asenteella, ja mulle tuli, ja muutenkin, kun mä katsoin ne kisat, niin mä mietin silleen, että oliko sulla pitkästä aikaa, kun sä teit sen, niin kuin sen vaparin, oliko sulla siinä semmoinen pieni jännitys, kun ei ole pitkään aikaa käynyt siis silleen ei, kisoja? Ei, vaan koska mulla oli se, että siinä kun mä horjahdin, niin reilisesti sanottuna mun poseerauskunto, mä olin vitun väsynyt. Ja kun meillä oli se, ne vertailukierrokset, niin mä mentiin backerille ja siitä alkoi heti vaparit. Onneksi mä olin tokana, koska mä saan 60 sekuntia aikaa hengittää. Mä olin siellä, ei vittu, mä en jaksa. Mä menin ihan läkähtyneen sinne. Mä olin, mä en jaksa. Niin sit sen takia mulla aika horjahtelee, koska mä olin niin väsynyt, että poseerausta olisi pitänyt harjoitella enemmän, että se olisi mennyt paremmin. Mene. Mutta myöskin siinä on se, kun mä olin niin tankattu, kun mä jännitän, niin se paine menee, se väsyttää sua paljon enemmän, tiedätkö, jos sä oot hirveästi hiilareissa versus, että sä olisit tyhjä. Mutta mä olin vaan niin, niin väsähtänyt, ja mä en nukkunut sekuntiakaan siinä edellisenä yönä, että mä en saanut unta. Et se oli, mä olin samoilla silmillä siellä, niin sekin oli kans semmoinen, että okei, mä en ole ihan iskussa. Mutta kun mullakin on näitä kisakokemuksia nyt muutamia alla, ja aina mulla on ollut semmoinen niin vähän ärsytystila, ja nämä reissut ärsyttää ja sit pitää tehdä toi, niin ne kisakokemukset ei ole ollut niin kivoja. Niin mä sanoinkin Melissalle, että olisi tosi kivaa, että tämä reissu ja tämä kokemus ja tämä kisaminen olisi semmoinen, että meillä on vitu hauskaa siellä ja se olisi kivaa. Ja siinä mä onnistun, mulla on ihan helvetin hauskaa. Me ollaan siis tänäänkin aamulla, me oltiin, että vitsi oli kyllä mahtava viikonloppu. Mellukin oli ihan imussa siinä ja se oli ihan innoissa. Ja sitten kun ei ollut mitään ongelmia, kaikki meni nappiin, niin kuin omien suunnitelmien mukaisesti nappiin. Ja ei mua siis sijoitus nyt sinänsä niin kuin kiinnosta vittuakaan, kun ei se nyt muuta mun elämää millään tapaa, olisiko tuossa nyt vittu kultainen vai hopeinen pokaali pyysyssä, että se niin kuin, ei se silleen vaikuta silleen. Mä toin sen fysiikan just semmoisena, mitä mä suunnittelin. Kaikki meni nappiin, ei ongelmia. Me saatiin paljon kavereita. Et se tosi iloinen mä koko projektista ja homma jatkuu siis, että ei tässä pitää, toi on tommonen niinku extempore juttu, että kuka vittu preppaa 5 viikkoa kisoa, yleensä preppataan 5 kuukautta. Mutta kun äijälläkin on toi fysiikka ja kaikki niinku koko ajan rakentunut silleen makeesti, no se on ihan helvetin makea nähdä oikeesti äijä niinku tulevaisuudessa niinku kilpailemassa, että se kunnolla oikeesti, että sä saisit jossain kohti joku pro-kortin tai jonkun tälleen näin, tossa on ihan vitun makeeta. Mutta en mä tiedä siitä pro-kortista, mä en kilpaile classic-fysiikissa, mä kilpailen kehonrakennuksessa. Jos mä saisin pro-kortin, mä ajattelisin mennä niin kuin Rölli Winkler-kokoisten äijien sekaan. Niin kuin, se on niin pitkälle, en mä halua pro-korttia, koska en mä sitten voi kilpailla. Tai jos sanotaan, että se tulisi, niin sitten pitäisi miettiä, että okei, jätäks mä kisauran tähän, vai yritetäänkö mä nyt pakkaa 20 kiloa lihasmassa tähän, ja mitä se vaatii, ja kestääkö mun terveys, ja sitten siinä pitäisi miettiä tosi monet asiat, että lähdetäänkö me tähän projektiin ollenkaan, että mitkä ne elämän prioriteetit on, ja kuinka helposti sitä lihasta tulee, ja miten se voi mahdollisesti toteuttaa. Mutta eihän mulla tällä hetkellä mitään kiinnostaa mitään pro-korttia, koska eri asia, jos mä kilpailisin classic-fysiikissa, niin sitten se on eri asia, mutta mä en kilpailisi sillä lailla.
Mut miten noi menee niinku noi niinku kun mä en silleen noit kilpajuttuja nyt vähän aikaa niinku seurannut tai tälleen, että miten toi menee toi niinku esimerkiksi amatööri. Eikö amatööri ole kanssa, että sä pystyt mennä, eikö tänä päivänä ole kaikki amatööri olympiat ja sun muutkin kanssa niinku, että pystyy mennä amatöörinä niinku kilpailemaan, vai vaatiiko sekin jonkun, että sul pitää olla joku kortti, että sä pääset niinku tai ei amatööri pitää saada paikka niinku regionaalista, eli mä voin kilpailla vaikka nytten kuukauden päästä ja mä voin saada tämän vuoden amatööriolympiaan, joka olisi marrasta joulukuussa täällä Brasiliassa. Et, hei, eihän sä tiedä, että toi menee vaikka hyvin ja mä saan paikan sinne ja sit mä vaikka preppaan uudestaan syyskuussa itteni joulukuun kisoihin. Tai on sekin aina mahdollista. Mut just joku tommonen, niin kun, et en mäkään tiennyt, että toi pro-kortti, siis mä en ole siis silleen siihen perehtynyt. Ja tälleen näin, ja kyllä mä mitä nyt jotain nyt kattonut niin kun Sihvosen meininkiä sun muuta, niin onhan toi nyt silleen niin, että sä joudut mennä joka kerta johonkin tietä silleen, että sä voit mennä niin kisoihin, kun se on se kortti. Ja tälleen näin, niin taas amatöörinä on varmaan pikkasen niin kuin helpompaa. Siis silleen niin, että kun vaan niin kuin oikeasti pärjää siellä ja tälleen näin. Niin ja siis kun mulla on tällä hetkellä, mä sanon miten mä näen tämän, niin kuin että mä osaan sanottavaa oikeastaan englanniksi, mutta I'm doing a bodybuilding show, I'm not doing a bodybuilding contest. Mä en mene kilpailu, mä menen esiintymään. Mä haluun, mä tykkään. Mun mielestä on siistiä, että mä nyt vedän itteni, pidän itteni kirjaskunnossa. Mä voisin kilpailla vaikka kuukauden välein tai tiedätkö. Mä kävisin useampia kilpailuja, kokemusta, saisin ystäviä, connectioneita, vähän ehkä mainetta täällä Brasiliassa, joka auttaa mua sitten samassa Brasiliassa taas bisnestä käyntiin sun muuta. Ja kierrellä nautti tästä lajista, että onko se sitten amatööri vai pro. No mä kilpailen oman kaltaisten ja oman kokosteni kanssa. Ja sitten jos mä kasvan isommaksi, niin sitten mun pitää päästä isompaan sarjaan luonnollisesti. Mutta muuten se olisi niinku kiva, koska esimerkiksi amatöörikilpailu täällä on melkein joka viikonloppu Brasiliasta, tai joka kuukausi. Mm. Eli jos sä vaan haluat, niin sä pystyt kyllä oikeasti kilpailemaan täällä. Pro-kisoja täällä on yksi tai kaksi vuodessa, että se taas sitten rajoittaa sitä. Mutta se on sitten taas pro-juttu, että se menee siinä se raja. Mutta nyt mä haluaisin vaan, niin kun, että olisi kivaa kilpailla. Meillä on vähän se vaan, että meillä olisi oman farmin tai oman maatilan ostoprosessi on tässä käynnissä ja muutto, niin sen kanssa, sen muuton kanssa nyt kisaaminen yhdessä on aika huono, vaikea, mahdoton ajatus. Toki sitä muuttokin voi tehdä pikkuhiljaa, mutta ideana olisi, että mun kisakauden jälkeen vasta me muutetaan, että mä en sinänsä välttämättä hirveän montaa kuukautta tässä nyt haluu niin kuin junnaa ja näin, mutta mennään tilanteiden mukaan, kisat kerrallaan ja katsotaan mikä fiilis ja boogi ja miten kaikki hommat toimii, että nyt mä vaan nautin tästä tosi paljon, että mulla on niin kuin hemmetin kivaa ja mä rakastan tosta diettamista, mua ei, en mä mitenkään kärsi ja sitä mä sanon kans ihmiset, että jos täällä on jotain ihmisiä, jotka kuuntelee tätä ja kilpailee tai on valmistautumassa kilpailuihin, mä oon tältä mieltä, toki tää on vain ja ainoastaan mun mielipide, mutta jos se diettaaminen ja kisoihin valmistautuminen tuntuu kärsimykseltä, paskalta, vituttaa, sä oot väärässä lajissa, vaihe laji. Sun täytyy nauttia siitä, että syöt kanaa ja parsakaalia, kalaa ja sun täytyy nauttia niistä jokaisesta aamukardiosessista. Sun täytyy nauttia siitä, että sä katsot, kun muut syö pullaa ja karkkia ja sä oot silleen, että ei, en mä tarvi tota. Sun täytyy nauttia siitä. Jos et sä nauti, niin mitä helvetti sä teet? Sen takia, että sä voit olla 65 sekuntia lavalla ja sen takia sä kärsit viikkoja, kuukausia ja uhraat hirveän paljon. Ei, sun täytyy rakastaa ja tykkää tästä lajista ja sun täytyy ajatella se silleen, että tää on tosi kiva ja mä haluan tehdä tätä. Toki on väsyttäviä päiviä. On niitä hetkiä, kun mä nyt välttämättä jaksaisi, että kun on energia on vähemmän, mutta se ajatusmalli, että jos sä ajattelet, että tämä on kärsimystä ja paskaa, niin sä oot ihan vitun väärässä lajissa, tai sun pääs on täynnä paskaa, että sit sun kannattaa miettiä niin sun ajatusmalleja oikeasti. Niin kun, mä rakastan tätä, mä en malta oottaa, että mä pääsen huomenna tekemään mun vatsaliassa treeniä ja kardio aamulla, mä teen puolitoista tuntia kardioa, mä en malta oottaa, että mä saan mennä tekemään sen. Niin kun, tää on se, mitä mä itse rakastan tehdä. Tää on mun intohimo, että niinku, et, tää on, niinku, mä oon ihan taivaissani ja mä luulen, että se näkyy myöskin noissa meidän V-logeissa, kun meillä oli aika siisti ajatus, kun me kuvattiin viikkoa ennen kisoja, me oltiin kuvaa ja näytettiin, mitä se on, kun sä oikeasti meet kehonrakennuskisoihin, koska normaalistihan ihminen näkee vaan kehonrakentajan lavalla shredded as fuck,
värit ja vittu öljyt ja vittu ihan suonet pinnassa ja näin, ne näyttää vittu tuo mageet, rokki suoja, ihmiset kannustaa, kun ne heittää tuplahauiksi, mutta ei ne näe niitä vittun steroidipiikkejä, ne ei näe niitä kardioita, ne ei näe sitä työtä ja sitä uhrasta, ja mitä se on, kun sä reissaat, meet oikein athletes meeting, värit, tik, tiedätkö, se sitä, nyt loppuu vesit, ne ei näe sitä, me kuvattiin tää kaikki, me kuvattiin, sä kun mulle värjätään alas, mä oon alasti seiso, siellä, ne, siellä on naiset hieromassa värejä mun päälle, ja mä pumppailen backerilla ja heittelen peukkuun, me kuvattiin kaikki tää, tiedätkö, ja se on niin sillä lailla siisti V-login tulos, koska niin kuin, me yritettiin näyttää mahdollisimman paljon. Mä näytin jopa sen, kun edellisen iltaan mä vedin kännit ja sen mäkkäriin sieltä, että mä vaan tanssittiin vodkapullo ja hampparin kanssa. Sillä, niin kuin, me näytettiin ihan koko sitä meininkiä, mitä se todellisuudessa on. Vito siistiä, ihan se, törkeä joo, siistiä. Sitten on tullut hyvä setti, ja taas jatketaan tuota kuvaamista nyt poseerausvalmentajan kanssa ja kohti taas seuraavia kisoja, niin kuin, että yritetään niin kuin näyttää ihmisille, mitä se on se kisaaminen, ja että jos jotkut ihmiset niin kuin miettii, että olisi ehkä kivaa käydä kisaamassa sitä, mitä se on, niin ne saisi ainakin pikkusen sitä käsitystä, niin kuin, että se esimerkiksi se edellinen viikko, niin siinä tapahtuu tosi paljon asioita, ja työt pitää saada järjestykseen sillä, että sä voit olla töistä poissa, ja se sisältää tosi paljon kaikkea. Joo. Toi mikähän vittu, mun piti kysyä liittyen noihin jotain noihin kisoihin. Helvetti, tuli hirveä oikos. Ei, mun piti sanoa sitä, että toi niin kuin kuulostaa tosi paljon, kun, mitä mä ymmärsin, kun mitä me ollaan juteltu sunkaan kehonrakentajista, niin että kun säkin dikkaat fiilat ihan helvetisti Guy Greeniin, niin toi sun tyyli, niin kuin toi happitus, toi mitä sä selitit, että miten sä haluat vähän niin kuin, tiedät sä nauttii tosta kaikesta, niin tulee jotenkin tulee sellainen Guy Greeni, tiedät sä, semmoinen fiilis äijästä, niin kuin, semmoinen, että niin kuin, tosi semmoinen hyvä, niin kuin, vaippi ja semmoinen, niin kuin, eihän Guy Greenikin, niin Guy Greenistäkin tulee, kun katsoo niin kuin sitä sen, mitä se on, niitä kilpailuja käynyt ja kaikkea, niin sitten tulee aina vähän semmoinen fiilis, että se on tehnyt vaan sitä sen takia, että se tulee hyvä fiilis, sit. Ei sen takia, että voittaako se niitä jotain pokaleja sieltä tai tälleen näin. Et siinä on kyllä niin kuin kans semmoinen taiteellinen ja lahjakas niin kuin, persona monin niin, puolin. Sillä niin kuin ihmiset, että sä voit harrastaa niin kuin kehon rakennusta ilman kilpailuja. Sä voit luoda itsellesi fysiikkaa, sä haluat esiintyä, dude, jos sulla on vaikka sosiaalinen media, niin vedä itsesi kuntoon, heitä kivat pöksyt päälle, mikä ikinä se onkaan, bokserit päällä tai posehousut päällä, käy hakee vähän väriä, heitä vähän öljypintaa, pistä musiikki soimaan ja kuvaa joku poseerasrutiini, kun sä poseerat, liikut. Ei sun tarvii, niin kun, jos et sä voit luoda sen ilman sitä kilpailuakin, tai sä voit vaan harrastaa kehonrakennusta silleen, että sä ajattelet niin kuin mä ajattelen, mä ollaan varmaan puhuttu tässä podcastissa, mutta mä näen kehonrakennuksen silleen, että sulla on valkoinen tausta mun takana. Ei mitään muuta. Ja sit mä niin kuin näytän mun fysiikkaa käytännössä alasti, genitaalialue peitettynä luonnollisesti. Ja sit mä niin kuin vaan ihminen, ei näe mitään muuta kuin sen mun fysiikan ja sen, niin mä osaan luoda just sen näköisen, mä haluan tuohon vähän pyöräyttää, sit tulee tommonen, ja sit kun mä liikun tälleen, niin tulee tollainen kohta, että sä voit luoda kehonrakennusta, ja tämän mä itse asiassa opetan just niin kuin kehonrakennuskoulussakin, että ota kuva tai idea, miltä sä haluat näyttää, ja sit se kehonrakennuskoulussa mä opetan, että okei, nyt sä näytät tältä, mutta sä haluat näyttää tältä, ja sit sun täytyy luoda treeniohjelma, ja valita ne treeniliikkeet, ja se suunnitelma sillä tavalla, että sun keho alkaa muuttua tämän näköiseksi. Koska et sä voi vaan treenaa johonkin suuntaan ja toivoa, että susta tulee tämän näköinen. Se on sama asia, kun sä yrittäisit ajaa Porvoosta tai vaikka Etelä-Suomesta Lappiin. Ja sulla ei ole navia päällä. Sä ajattelet, no mä lähden vaan ajelemaan. No sä päädyt johonkin, mutta jos sä haluat päästä sinne päämäärään, tee suunnitelma, miten pitkin sä ajat, miten sä pääset sinne tavallaan. Niin kuin, silleen mä näen kehorakennuksen. Toi kisaaminen on niin kuin kirsikkasen kakun päällä. Kehorakennus on kakku. Kisaaminen on se kirsikkasin päällä. Nyt mä tykkään niistä kirsikoista. Mä voin muutama erilaisen kirsikan maistellakin siinä, mutta se base on kuitenkin se kakku siinä ja sen mä haluan luoda sitä omaa fysiikkaa ja elää sitä elämää ja mä nautin niin kuin jokaisesta päivästä. Eihän tää toki sovi kaikille, mutta tää on vaan se, mihin mä oon niin kuin hurahtanut, mitä mä rakastan tehdä mun elämälläni. Joku ihminen, jolla ei ole yhtä suurta intohimoa, ei välttämättä voi ymmärtää tätä, mutta joillakin ihmisillä on samankaltainen intohimo jotain asiaa kohden, ne hiffaa kyllä, mitä mä tarkoitan täällä. Mitä ylipäänsä mun tuli mieleen, kun katsoo, kun sullakin on kaiken maailman tauluja tuolla ja tälleen, niin onko sulla itse, ootko sä ikinä niin kuin piirtänyt tai mitä?
Ja tykkäät sä piirtää tai tälleen? En mä hirveän hyvää piirtää. Mä olin itse asiassa lapsena nuorena kävin taidekouluun yhden vuoden. Ja tykkäsin siitä, mutta en mä osaa sillain. Että ehkä mä yritän luoda mun omasta kehostani sit sitä taideteosta tavallaan ja niin kuin poseerauksilla niin, ja tälleen. Niin kuin, että se voi olla, niin kuin, mä muistan ennen kuin mä ikinä treenasin ja mä näin jonkun kehorakennon, kuin Arnold Schwarzeneggerin tai tällaisen, niin eihän mä ymmärtänyt sit yhtään mitään. Mä vaan katsoin sille, että hyi helvetti. Tiedätkö, niin kuin, et sä tiennyt, että mitä nuo muhkurat on, kun et sä tiennyt, mitä lihaksia siellä kehossa on ja mitä sieltä pitäisi näkyä. Että se, tämänkin mä tavallaan opetaisin kehorakennuskoulussa, just niin kuin, ennen kuin mennään edes salille, niin opiskellaan se, mitä pintapuolisesti rasvattomassa ihmisessä, mitä lihaksia sä voit tehdä ja mitä sä voit tuoda esille. Ei välttämättä mennä sinne pintapuolisesti tai syvempiin lihaksiin, koska niitä sä kuitenkaan pystyt tuomaan esille, koska niitä ei näy. Mutta ylipäätään sun täytyy tietää, mitä lihaksia on olemassa, miten kyseisiä lihaksia voidaan aktivoida kuntosaliharjoittelulla ja kasvattaa niitä, ja sitten sä saat luoda se suunnitelma, koska meillä kaikilla voi olla erilainen ajatusmalli siitä, että mikä on sun mielestä siisti fysiikka. Jonkun mielestä pitää olla vitun isot kädet, ja se on niiden mielestä siisti, kun mulla on isot kädet. Mutta se ei välttämättä sovi kehorakennuskilpailuihin. Kehorakennuskilpailussa on tietynlainen kriteeri, miltä se fysiikka pitää näyttää. Ja tämäkin on se, että ei sun välttämättä tarvitse kilpailla luoda just sen näköistä fysiikkaa, mitä jonkun tuomari tai joku sääntökirja sanoo, että täältä kuuluu näyttää. Sä voit luoda just sen näköisen fysiikan, kun sä itse haluat. Et, niin kun tätä mä yritän niin kun kehorakennusopettajana haluaisin, niin kun, että ihmiset ymmärtää se oppis, jotta, koska sitten kun ne oppii tämän, niin ne ehkä alkaa ymmärtämään sitä kauneutta tässä lajissa, että okei, tehdään 5 vuoden suunnitelma, miten mä pääsen tästä tähän, tiedät, että sä voi luoda just sellaisen niin kuin fysiikan. Et ehkä mä sen taiteellisuuden on niin kuin sitä kautta tavallaan tuohon kehorakennukseen vienyt. Mä oon aika peukalla keskellä kämmentä, tiedät, että mä oon niin, kuin niin taitava käsistäni. Tietotekniikan kanssa mä osaan jonkin verran, mutta niin kuin, mä oon vähän semmoinen dum-dum. No mulla on itsellä, kun mä oon ollut kans taide, joskus taidekerhossa ja siis mä oon tehnyt tauluja ja ihan kaikkea. Et mä, niin kuin, mä fiilaan ihan sikana taidetta, mutta mä en ole vaan vuosia niin kuin itse silleen, tehnyt niin kuin mitään taulujuttuja, mutta mä voin sanoa, että inspiroiduin sen jälkeen, kun oli tällä yhdellä taiteilijalla semmoinen IGS kuin Pasin taulut, niin se piti taidegalleria tällaisen näytöksen. Ja siellä oli tämä, mikä tämä Mähösen vaimo on, oliko se Tiina? Paulaskyttä. Mikäs? Vai? Eiku Paulaskyttä, joo. No. Mä sanon aina muista väärin sen nimen. Sen vaimo oli ollut siellä galleriassa, ja mä en edes tiennyt, että ei mulle mainittu mitään, mut haluttiin sinne galleriaan, koska siellä oli joku tämmöinen podaukseen liittyvä joku tämmöinen galleriaesitys. Ja mä olisin ollut kuulemma vielä kunniavieras siellä. Että siellä oli tehty meikäläisestä taulu myös. Okay. Ja se kertoi mulle, että koko sen tauluprojekti lähti meikäläisestä, että se on fanittanut mua niin törkeästi niin kuin näissä kaikissa niin kuin somejutuissa ja kaikkea. Ja se oli ottanut sen jostain tällaisesta Ana ja mun jostain kisistreenijutusta, niin se oli napannut screenshotin, ja sitten se oli siitä lähtenyt jostain mun poseerausjutusta. Niin ihan siis aivan törkeän makea se taulu. Ja sitten silloin oli siellä esityksessä, niin silloin oli Paula, sitten siellä oli toi Savolaisen Marko, Toni Halme-taulu oli siellä, Buukin Mustonen, sitten siellä oli Nyyssis, ja sitten oli meikäläinen, sitten oli Jari Bulmentula, ja sehän oli, se kertoi mulle, että sehän oli siihen punttikomedia-juttu johonkin tuohon gaalahommaan tai johonkin semmoisen, niin se oli yrittänyt niitä suositella kanssa, että jos se olisi saanut sinne, mutta ne ei ollut siihen jotenkin ollut sopivia siihen, mutta sitten me puhuttiin siitä tauluhommasta ja taulusta ja tälleen, ja mä kyselin hintoja vähän, ja sitten se kertoi hintaa, ja sitten mä sanoin sille sitten jossain kohtaa, että nyt ei oikeasti ei pysty kyllä, että mä haluaisin tuon niin tuon mun taulun, tai niin kuin silleen viitaten siihen, ja sitten mä sanoin, että ei nyt ei pysty ostaa, että on vähän tällainen ja tollainen tilanne, ja sitten se sanoi tälleen, että jos tulisit käymään täällä meikäläisen niin kuin kämpillä tuossa, että sovitaan päivä ja tälleen, että
tulisit katsoa nämä muut taulut, arvostelisit ne, sitten tehtäisiin vaikka joku pikku videoklippi tai tälleen näin, ja saat sen taulun, niin kuin, että en mä ota sulta siitä mitään, saan tuossa taulun mulle ilmatteeksi sitten. Okei. Okay. Ja signeeras sen mulle. Mä kävin eilen hakemaan sen taulun, ja siis kuvista oli ihan pirun makea. No, onko sun se taulu, siinä pystyt näyttää se? Mulla on puhelimessa on kuva siitä. Mulla ei ole tässä sitä taulua, mutta mä pystyn sen. Itse asiassa mä lähetän sulle suoraan tuohon WhatsAppiin. Kun sä puhutti tuosta taiteellisuudesta, niin yksi juttu voisin tuoda esiin. Niin, kun mulla aloitin tuon Test Original, niin mä ostin tosi hyvän kameran ja valon. Ja mä tykkäsin ottaa salilla, just niin kuin, tiedätkö, kun mä oon kehorakennusfani myös, niin mä tykkäsin ottaa semmosia treenikuvia ja fysiikkakuvia, ja mä tykkäsin tehdä, vähän niin kuin fotaroida ne värit sillä, että se näytti semmoisella niin kuin 2000-luvun, 90-luvun niin kuin vähän haalistuneet värit, tiedät, se ei niin kirkkaita, moderneita värejä, vaan semmoinen kuin, ja mä tykkäsin siitä tehdä, vielä kun ne vaatteet oli semmoista niin kuin ysärilukkiä, niin niistä mä tykkäsin, se oli semmoinen niin kuin tosi kivaa duuni. Mä aina poltin paukut ja fotaroinnit aina iltaisin, tiedät, että se toi semmoista taiteellisuutta siihen. Ja se oli tosi kivaa, mä tykkäsin siitä, mutta ehkä mä sitä joskus jatkan täällä. Mä oon vähän miettinyt, että joskus mahdollisesti laitan täällä vaatebrändin käyntiin. Sä laitat mulle WhatsAppissa, mä tsekkaan sen tuosta. Joo, mä laitan WhatsAppissa. Cool. Mä ajattelin, että kun sä näet paremmin sen siitä. Joo, on hieno. Mulla tulee ihan, mä tein ihan siitä, niin kun mä en ole, kun mä joskus itse tein mä tein äänitepodcastin joskus, niin mä ajattelin, että nyt mä tulen tekemään vähän huumorikahvityylillä, että ottaa sille välillä ehkä jotain haastattelua. Niin mä otin nyt tuosta, haastattelin sen taulutyyppi ja kuvattiin, niin kuin, kuvasin ne kaikki taulut eka siitä ja sitten vedin pienimuotoisen haastattelun. Sitten mä liitän siihen videoon, siihen tulee se galleriahomma, tulee siihen liitteeksi. Mä nappasin se äkkiä sieltä, kun se veti livenä, niin mä nappasin sen sieltä IG:stä talteen. Ja mä sanoin, että mä liitän sen siihen niin kuin ekstrana ja sitten mä laitan vielä loppuun. Kato, se näytti mulle sellaisia tauluja, mitä se ei sitten ollut näyttänyt niin kuin siinä videolla. Se tulee hauskoja niin kuin semmosia, mitä se oli muit tehnyt. Otin sitten nekin videolle, mä sanoin, että mä pistän ne ekstrana, niin kun, että tulee vähän tai kun siinä oli läppää ja kaikkea, niin tulee hauska. Sitten tulee varmaan joku, noin varmaan puolen tunnin mittainen suurin piirtein. Mä vähän editoin sitä. Ja, oli kyllä siis, mitä mä juttelin sen tyypin kanssa ja tälleen, mitä me ollaan tutustuttu, niin kun oli viestitellyt, niin sai viestittelyssä ihan eri kuvan. Sitten kun me nähtiin face to face, niin siis niin kuin, kun joidenkin ihmisten kanssa vaatii, että se klikkaa, läppä lentää ja kaikki. Sen kanssa klikkasi ihan niin kuin täydellisesti. Siis, niin kuin, siis ihan kun mä olisi tunnettu, niin kuin äijänkin kanssa on bondannut, niin kuin ihan kuin olisi tuntenut niin kuin kauan. Juu. Niin oli niin nastaa, että mä juttelin siis aika vaan vieressä. Me juteltiin varmaan joku, ennen kuin me mitään kuvattiin, me varmaan juteltiin joku puolitoista tuntia tyyliä siinä. Ja tälleen näin, oli ihan sikanastaa. Ja sitten itsellä tuli se inspiraatio, kun mä kysyin siltä, että ootko tehnyt kauan tota niin kuin hommaa? Ja sanoin, että 2015 hänelle vaan yhtäkkiä niin kuin tarttu käteen akryylivärit. Ja sitten se lähti piirtämään jotain. Jari Sarasvuota ja Juise Leskistä, ketä se muu oli, mä en muista, ketä kolmas oli. Mutta se sanoi, että se niin kuin maalasi ne. Ja sitten se katsoi, että nämähän on ihan pirun hyvät. Niin kuin aika hyvät, niin kuin, että näyttää aika. Ja sitten siitä lähti se, ja sitten se on alkanut tekemään. Niin kuin, siis niin kuin ihan mielettömän, niin kuin, mä näin, kun mä olin siellä käymässä, siitä mä en ottanut mitään niin kuin videoa, mutta sillä oli ihan pirun makea keskeneräinen Bob Marlin taulu. Semmoinen oikeasti ihan törky iso. Mä sanoin silleen, että ei jumas, mä sanoin, että mikä taulu sun pitäisi tehdä, niin kuin, että jos noin rokkarit niin kuin innostaa noin paljon, niin sun pitää tehdä Elvis-taulu, Comeback 68, siinä kun se vetää sen If I Can Dream, kun sillä on se valkoinen puku päällä ja tuli ihan törky makea. Ja mä en tiedä, kerroinko sinulle, mä katsoin sen Elvis-leffan Netflixistä, se oli tosi hyvä. Kerroit, joo. Joo, se oli, kerroit, se, joo. Ja suositus kaikille, jotka vähänkään niin kuin, minkä takia mä tykkäsin siitä elokuvasta, oli se, kun sä saat jollain tapaa aika aidon käsityksen siitä, kun sä oot kuningas. Tiedätkö? Tiedätkö, mitä mä tarkoitan? Niin kuin se, sä et voi mennä mihinkään ilman, että niin kuin, se, ja mitä se niin kuin, sit tuo, ja miten se muutti sitä, ja se tyyli, ja teet sä niin kuin kaikki, että ovet avataan sulle sun muuta, että se tota...
Mua vaan niinku sori kun keskeytän, mutta mua vaan harmittaa tietysti, kun mä oon niinku mut on aivopesty Elvikselle ihan lapsesta asti. Siis mä oon tehnyt koulusesitelmiä Elviksestä ja kaikkea. Tiedän tosi paljon Elviksestä, niin mua vaan harmittaa tietysti, kun olisi niin mageeta, kun tuotaisiin johonkin tuollaisiin dokkareihin semmoisia yksityiskohtia, mitä ei ole koskaan aikaisemmin, koska mä oon joskus lukenut semmoisen kirjan kuin Elvis elää, missä on kaikki Elviksen ruuminavauspöytäkirjat, kaikki. Ja siellä selitetään kaikki salaliittoteoriat ja kaikki. Ja kun siellähän niin kuin Elviksen dokkareissa ei yleensä, tai niin kuin elokuvissa, noissa elämänkerta-elokuvissa ei tuoda esimerkiksi esille sitä, että Elvishan oli oikeasti, niin sehän kävi seriffikoulutuksen, sehän oli seriffi, sehän oli pikkukaupungin seriffi. Ja siitähän on sen takia salaliittoteorioita, että huhujen mukaan, niin nämä on vaan huhuja, niin huhujen mukaan, että epäillään sitä, että olisiko jotain perää sillä, että sillä olisi ollut joku salainen operaatio poliisiin liittyen, jonka takia se olisi esimerkiksi joutunut vaikka lavastaa kuolemansa. Koska se, ne kaikki, tämä hauta-arkku-keissikin, että tyyppi painaa 130 kiloa ja sitten se on niinku tilataan oikeasti semmoinen joku 100 kilo. Se tilas oikeasti, se oli joku 100 kilo vai minkä, se oli järjettömän painava se hauta-arkku, mikä sille tilattiin, jossa se Elvis oli. Ja se oli siellä hauta-arkussa, se ei ollut kuin 50-kilonen. Eihän nyt ihmisestä nyt niinku ihan 80 kiloa tyyliin lähde vaan niinku nesteitä. Kyllä se on varmaan jonkun verran. Kuulostaa jotenkin niin kuin... En tiedä, kyllä 75% vaan, mitä 70% miehestä on kuitenkin nestettä. Että en tiedä, niin. Mutta siis joo, vaikea sanoa, mutta no ihan hauskoa kaikki maailman salaliittoteoriat, kaikkeen liittyen on sitten VTC-tornit tai... No, on, ei ehkä puhuta flunssasta tähän, mutta tota... Mutta siellä oli niin makeet niin kuin muuten noita, että mä, nythän ton jälkeen, kun Elviksen toi elämänkerta tuli, niin nyt on tullut Lisa Marie Presley, kun Lisa kuoli, niin siitä tuli nyt joku dokkari. Ja nyt tuli Amazon Primeille tuli Elviksestä dokumentti siitä näistä sen rakastajatterista, mitä sillä on ollut elämäaikana, niitä kaikkia mimmejä, joita se on pyörittänyt. Niin se on oikeasti, se on aika kusipääjä ollut myös muun muassa, siis silleen niin kuin... Et se on jätkä ollut joku 20 ja sitten se on väkisin yrittänyt jotain 14-vuotiaista mimmiä tietysti suudella ja kaikkea. Ja tietysti semmoista, niinku, että et siellä on, niinku, et, ja sitten siellä oli sellainen story, missä sitten haastateltiin, niinku, tai niinku, ei haastateltu, kun esiteltiin sille, joku mimmi halusi tutustua niinku Elvikseen. Se oli fanittanut sitä tai jotain. Mä muistan, oliko tämä sellainen keissi, missä oli se mimmi pudottanut vielä, että se oli äidillään kysynyt, että jos hän pudottaa painoa 30 kiloa, se oli ylipainoinen, niin pääseekö hän tapaamaan Elvistä? Niin se äiti lupasi, että joo. Ja sitten se pääsi tapaamaan Elvistä, ja ne istui niin jossain sohvalla, niin Elvis oli alkanut sitten, niin ne oli jo tuntenut jonkun aikaa vissiin sit myöhemmin siitä niin eteenpäin, ne oli vielä tapailu, niin sitten se alkoi kuiskuttelemaan sen korvaa, niin se alkoi näykkiä sen korvasti korvakoruun. Ja sitten se mimmi oli tuupannut Elvis silleen, että en halua. Sitten se oli, Elvis oli kutsunut se äiti tai silleen, että hei, sun tyttärössä on joku vikana, että oli heittänyt jotain tällaista. Että on sekin ollut niin kuin, mutta sillä on ollut sairas suhde omaan äitiinsä. Siis se on ollut aivan sairas. Äiti on saanut pyöritettyä niin kuin sitä niin kuin ihan niin kuin sormiensa ympärillä. Mikä se toinen? Vitsi, kun mulla menee aina Amy Winehouse ja Houston. Houston oli se hyvä. Toi Houston, Whitney Houstonista puhuit. Mä en ole kattonut vielä sitä. Se oli kans ihan hyvä. Että se kannattaa kans tsekkaa. Että siinä näkee kans sen, kuinka sairas se faija oli. Niin kuin, ja okay. Minkä takia aina nämä laulajat ja tämmöiset, jotka on niin ykkösiä kaikessa, niin niiden raha-asiat on ihan pitkin vittuu, kun joku, joka pitäisi hoitaa asiat kuntoon, niin ei. Et se on jotenkin joka kerta käy tälleen. Mut se on kanssa... kattonut ylipäätään? No, sorry, kun keskeltä. Ei, mä vaan sanon, että se on ihan kattomisen arvoinen leffa, että kannattaa tsekkaa. Siis mä oon digannut aina Whitneystä, että täytyy kyllä tsiikaa, koska se on niinku, mä dikkaan sen biiseet ihan sikana. Ja mun piti kysyä, että oot sä tsiikannut, kun noista artisteista, niin oot sä vuosia takaperin, oot sä esimerkiksi nähnyt Ray Charlesin, Jamie Foxx näyttelee Ray Charlesi, sehän sai Oscareit siitä, sitä sokeet tummaa
musta laulaja, se sokea musta laulaja, mikä soittaa pianoa. Kannattaa tsiika, ihan törky hyvä. Siis se näyttää vielä ihan, se on saatu aivan Ray Charlesin näköiseksi. Ja siksihän se varmaan saikin siitä just Oscaria ja sun muuta, että siis se näytteli niin täydellisesti Ray Charlesia. Ja se on kans mielenkiintoinen se story. Ja sitten sit toi Walk the Line, ootko nähnyt Johnny Cashin? Siis se on kans. Okay. Siis siinä tulee Johnny Cashin elämä, että sen elämä oli aika paljon sitä kokaiini ympärillä kirjaimellisesti, että tulee kaikki cocaine bluesit sun muut, mitä se on vetänyt. Joo, on toi artistielämä kyllä varmaan vähän erilaista. No on. Meillä oli jotain kysymyksiä, tuli johonkin podcastiin. Mä koitan tässä samalla tsekkaa, jos mä ne löydän tuolta. En mitään, onko se mitään fiksua taaskaan, mutta siis kertaisen. Joku, mulle tuli, tai mut kysyi joku, kanssa jonkun kysymyksen, otinko mä sitä tänne mun muistiinpanoihin talteen. Mä sanoin sille tyypille, joka otti yhteyttä, mä sanoin, että mä voin tuossa seuraavassa ehkä. En mä löydä sitä, mä tiedän mihin mä oon sen isken. Täytyy katsoa tuolta IG-viesteistä myöhemmin päästä. Kun otetaan 200 tai jotain, niin uudelleen niin katsoa siihen vaikka seuraava. Vittu näitä vielä kommentteja on paljon otettu. Mun on pakko tässä välissä, kun sä etit niitä, niin kysyä sulta, että onko sulla tuosta Gabaserista, kun puhuttiin silloin, niin onko sulla Gabaserilla ikinä käynyt sitä, että sulla on tullut se saakeli side-effektinä se ahmiminen siitä? Ei, en mä semmoista kuullut, mutta mä oon kuullut, että jollekin heittää päässä, että alkaa vähän tulee laittaa. Siis, mulla on tullut se ahmiminen siitä. No, siis mä otan sen aina ennen nukkumaanmenoa, kato. Joo, siis mäkin otan, mutta siis mulla on sitten seuraavana päivänä. Siis mulla on se, että niinku, nyt kun mä otan tälle, mulla ei vaikka välttämättä ole nälkä nytte, tai jos mulla tulee esimerkiksi, mulla tulee hirveä nälkä, mä päätän mitä mä syön, että mä syön ne, mutta kun se ei lopu sitten, siis mä syön sen normaalin määrän, mitä mä syön, se tuntuu, että mulla kasvaa vaan se nälkä, tulee niinku järkymmäksi, ja tuntuu, että mä voin vaan mennä sieltä jääkaapista niinku vetää niinku entistä enemmän, ja Mimmikin sanoi just tosi noin mulle, että kun mä viimeksi menin tuohon sohvalle, mä tuli jonkun, mulla jotain paahtoleipää tai jotain siinä, sitten se oli silleen, että Tuomo, hei, ihan oikeasti, ei tuossa ole mitään niin kuin rajaa, että 3 tunnin välein. Sitten mä olin silleen, että ruvetaan seuraamaan syömistä. Sitten, Tuomo, ihan oikeasti, nyt sä syöt seuraavan kerran 5:30. Sitten mä olin silleen, okei. Vittu tuossa tuli, kun mä kävin tuossa kaupassa, niin tuli oikeasti tällainen hirveä kännihörhö vastaan. Ei ole tullut oikeasti pitkään aikaan mitään tällaista. Ja tässä tietää jotkut, kun on näitä podcasteja tehnyt äijän kanssa, niin sieltä tuli joku sellainen nainen. Varmaan joku mun ikäinen, mutta vetänyt, tiedätkö, viinalla itsensä niin järkyttävän spurkun näköiseksi. Tulee sieltä silleen, hei, moro, saanko mä kysyä sut kysymyksen? Mä ajattelin, vittu, mulla on niinku 1.5 tuntia aikaa tähän niinku lähetykseen. Mä sanoin, no kysy. Sitten se oli silleen, että näytit sä testosteronia? Mä sanoin, no vittu, käytän. Sitten se oli silleen, ei kun ne kaverit käsikin kysyä, että näytit sä testosteronia? Mä sanoin, käytän. Sitten se oli, no ei ne kaverit oikeesti kysynyt. Haluaisin vaan kysyä. Mä sanoin, okei. Okay. Sitten mä lähden kävelemään siitä. Sitten se on vähän päästä mulle tällainen. Niin mä kuulin nyt kaverilta, että sä oot joku TikTokkaaja tai jotain ja tälleen. Mä sanoin, että joo, teen TikTok-juttuja, joo. Sitten se oli silleen, että okei. Okay. Sitten mä lähden kävelemään, että vittu mä en jaksa, tai vitun raskas ihminen. Lähden kävelemään kauppaa kohti, että mitä nyt menee?
Sitten mä oon sit, no mä jaksa jutella sunkaan. Mä en nyt kauppaa. Sitten se on silleen, älä nyt mene mihinkään, anna mulle hali. Mä sanon, enhä anna. Vittu tunne edes sua saatana. Nyt se niin käännös, että pysyy pystyssä haisee, kun saatana sieni vittu. Mm-hmm. Sitten tota, niin, sit mä en kävelee. Sitten se huutaa mulle, että mä kävelen sun perässä kauppaa. Mä sanon, no vittu tervetuloa, siinähän kävelet saatana. Sitten mä menen sinne kauppaan päästä. Se on silleen, etkö ihan oikeesti aina hali tulee mun eteen, niin kuin hirveellä vauhdella tulee se mun eteen. Etkö oikeesti anna hali? Mä sanoin, vittu, en anna. Sitten jo vielä joku TikTok. Joo. Sitten mä menen kauppaan, sitten huutan niille kaverille. Joo, kyllä se käyttää testosteronia. Ihme TikTokkaaja tai jotain. Mutta voi vittu. Alkoholi on kyllä niin vittu. Jep. Mä vaan... En mä tiedä, ihmiset, jotka sanoo, että pitää päästä nollaamaan ai sun elämä, onko sun elämässä niin paskaa, että sun täytyy niin kuin, mä en, vittu, jos sun täytyy päästä viikonloppuun nollaamaan, jos sä sanot tollasen lausen ääneen, niin oikeasti kannattaa vähän miettiä, mitä sä teet vittu maantaista perjantain, koska hyi, voi ihan oikeasti, siis sun täytyy päästä tekemään itsestäsi idiootti alkoholilla, koska sun elämässä on niin paskaa, että sä unohdat hetkeksi aikaa sen, kuinka ihan paskaa sun elämä on, niin kuin, ei vittu, mä en vaan tajua. Ei siinä mitään, joku juo mitä haluaa, kukin polttaa päihteitä, mitä tekee mitä haluaa, ja joku nyt kitisee, että vittu, sinä olet Timo tekopyhässä, poltat pilveissä, mutta siis ihan vaan niin kuin oikeasti, niin kuin, mä niin kuin, niin, toi alkoholi niin. On vaan sellaista, niin kuin, sellaista vitun sontaa. Ei tällä löydy yhtään mitään fiksua kysymystä, mutta joo, kyllä mä tiedän, mulla on kanssa ollut tässä, mä niin kuin yritän aina vastaa, jos joku laittaa mulle vaikka Instagramissa viestiä, mä yritän aina kaikkeen vastaa, kaikkiin fiksuihin. Mutta just, mä taisin puhua tässä aikaisemmin jossain toisessa podcastissa, mutta sen takia, kun mä nyt on testut ja mä puhun asioista, mitä ne on, niin mä saan ihan vitusti näitä viestejä näiltä, käytetään nyt sanaa Jonne tai Salimake, mikä ikinä, niin mäkin on vetänyt nyt testoa millin viikkoon, siellä niin kuin, eli sä sammutat sun oman testosteronituotannon, mahdollisesti siittiötuotannon ja korvat sä vaan ulkoisella, sä saat vaan haittaa. Kun jengi vetää, niin kun, mä saan viestejä semmoisen, niin että ihmiset käyttää steroideja ja niin kun, niillä ei ole mitään tietoa niistä, ei siis oikeasti yhtään mitään. Ja sitten kun katsoo niitä, niin naturaalin ainekin on isompi kuin ne. Mä en vaan vittu hiffaa tota, niin kun, että tai sitten paimmilla se, mäkin vedän treeniin. Sellainen, että älä vittu koske. Mä otin treenin käyttöön mun kisadietillä 3 weeks out. Et mä sanon kaikille... Mutta se huomaa siis oikeasti, kun katsoo äijää sitä oikeasti kiristymistä, mä katsoin sen, että ei jumalauta. Mutta ei treenikään polta siis rasvaa. Oikeasti... Ei se polta rasvaa. Se vähän kuivattaa nestettä pois sun kehosta ja se saattaa tuoda suonia pintaan. Mutta ei se polta rasvaa. Ne on tehty kasvattamaan ja säilyttämään lihasmassa dietin. Sen takia nyt vedetään. Se rasva palaa... Mulla voin sanoa niin oikeasti treeneistä, että kyllä varmaan... Niin kuin, mulla teki ihmeitä kaikkein eniten, kyllä teki triptona treeni. Se on kyllä ollut semmoinen, mistä mä oon kaikkein eniten tykännyt. Mut käytinhän mä sitä ihan helvetin pitkääkin. Siis mä käytin oikeasti varmaan joku melkein 1.5 vuotta sitä silloin, kun mä käytin. Siis on mäkin sitä käyttänyt offilla ja tälleen, mutta mä vaan sanon sen, että lihasmassan rakentamisen on parempiakin ainetta kuin trembolone. Ja se, mitä se tekee, että onko se, pitääkö sitä nyt ottaa kaikista pahinta ja myrkyllisintä aineelta, varsinkin jos sä niin kuin, et näytä välttämättä siltä, että sä et ole niin kehorkeet. Että jos jengi joutuu kysyä sulta, että käyt sä salilla ja sä käytät trembolonia, niin se on aika huono merkki siinä vaiheessa. Että sä, niin. Kuin, niin. Et kun moni ei osaa käyttää esimerkiksi, niin kuin, mitä tulee glembuterolleikin. Itsekin on käynyt sen kantapään kautta. Niin ei sekään niin kuin jengi kelaa. Kun muistan, mennään tuosta takaperin joku 1-2 vuotta. Niin sehän oli ihan hirveä buumi se glembuterolli. Kaikki höpötti glembuterollista ja oli silleen, että ootko vetänyt glembuterollia. Siis, niin silloin oikeasti se on semmoinen, millä tekee oikeasti hallaa sydämelle. Siis se on oikeasti, että jos jollain haluaa tehdä hallaa sydämelle, niin se on kyllä glembuterolli oikeasti, jos sen kanssa lähtee leikkiä, että sitä ei osaa käyttää oikein. Ja tuommoiset rasvan poltti, niin kuin glembuterollit sun muut, niin mä sanoin, että no siinä vaiheessa, kun sun näkyy kaikki vatsalihakset, ota sit se käyttöön. Tiedätkö? Niin kuin sä poltat sen, sit kun sä oot 8 rasvoissa, sä oot päästä 3:een, ja sun keho vähän taistelee vastaan. Aktivoi ne rasvapolttajat siinä vaiheessa. 4, 5, 6 viikkoa kilpailuja. Mutta jos sä oot läski, sen takia kun sä oot mussuttanut sitä pullaa paskaa, kaikkea kebappia sun muut pizzaa,
Niin älä nyt saatana olla klembuterolilla, koita niinku kompensoida sitä sun omaa syömistä, että se, niinku, et se ruokavalio määrittää se sun rasvaprosenttia. Se, en mä tiedä, eihän tässä nyt voi niinku maailmaa pelastaa näin, mutta niinku, järki käteen, niinku, jotenkin tuntuu, että niinku, et, mut kuinka yleisiä, onko mitään tietoa, kuinka yleisiä oikeasti on? Mä muistan, kun tästä on oikeasti mennään varmaan joku pari vuotta takaperin, niin multakin niin kuin saattoi kysyä joku, niin oli aika yleistä rasvanpoltos ADHD-lääkkeet. Ja mä tiedän yhden ADHD-lääkkeen, mitä mä käytin itse, kun ADHD on, niin se vei ihan totaaliveen niin kuin multa ruokahaluu niin kuin pois, missä ei ollut mitään järkeä, että se niin kuin oikeasti vitutti. Ja paino niin kuin tippui varmaan jossain kahdessa viikossa, mulla tippui niin kuin lähti kaikki tyyliin nesteet kehosta, 10 kiloa mitä mulla lähti. Mä olin tosi kireis, kun mä alkoin mennä posketkin ihan lommolle ja tälleen näin. Niin kuinka yleistä noin ADHD-lääkkeet on tommoselle kisadieteille? Mä en tiedä siitä yleisyydestä, mutta siinä on se myöskin se, että se heikentää sun verenkiertoa, joka vaikuttaa sitten siihen ja voi polttaa esimerkiksi elektrolyyttejä pois, joka johtaa sitten siihen usein, että sun pumpit on huonompia, sun lihasmassa alkaa kärsiä mahdollisesti siitä, että se voi tehdä sitäkin efektiä, just se, että sun menee ruokahalu, sä et välttämättä pystyä syödä niin paljon, kun välttämättä ehkä tarvitsisi täällä näännyttä helpommin. Sama on toi trembolone, että ihmiset niin kun vetää jotain treeniä, mä tiedän niin monta tyhmää keuroa, tai en sano tyhmää, mutta tiedän niin monta keuroa, ja vetänyt treeniä rakennuskaudella, ne ei ole pitänyt huolta niiden elektrolyyteistä, treeni kuivattaa sun kehoa, ja sinne menee, kun se voimaa tulee, sitten vittu androgeenin määrässä menee ja penkkaa, ja sitten box menee rinta tai joku paukahtaa rikki. Ja siinä niin ihmiset, no meni rikki. No kai nyt, kun sun voimaprogressio on tollainen, sun lihas vittu vaan kuivuu samaa vauhtia, niin mitä sä kuvittelet, että tapahtuu? Et pidä huoli siitä sun saatana nesteytyksestä. Niin et... Mutta kyllä mä sanon tuossa karnivoreskin, just kun puhuttu noista elektrolyyteistä, mun täytyy sanoa oikeasti, että niin kuin tässä näin terveistä kaikille niille, jotka mulla on nyt viime aikoina jengi kysellyt paljon karnivoresta, ja tuossa jutellut yhden tyypin kanssa jutellutkin, ketä siirtyi karnivorelle ja antanut niin kuin, tipsejä sille siihen niin kuin, ja tälleen näin, niin vetäkää vaan karnivorella oikeasti niitä elektrolyyttejä. Oikeasti mä suosittelen, koska karnivorella mitä tahansa, Sean Bakerit, Paul Salandinot, Joe Ruganit ja Mark Bellit sun muut sanoo, että vetäkää niin kuin oikeasti ihan raffina tyyli, että lihaa vaan ja kaikki suolat, vekka ja kaikki vitamiinit pois. Ei, en suosittele oikeasti. Ne vitamiinit voi olla hetki aikaa veke, mutta se on fakta, että et sä punaisesta lihasta ihan kaikkea kyllä niin kuin oikeasti saa. Ja siis niin kuin, mitä tullaan ylipäänsä siihen niin, että kun alkaa tulee joku suolavaje, niin meinaatko oikeasti, että syö lihaa ja se liha jotenkin kompensoi ja korvaa sitä sun suolavajetta? No ei todellakaan. Mm. Että kyllä mä sanon, että mä vedin treeniä aikana, silloin mä en vetänyt mitään elektrolyyttijauhetta, vaan mulla oli merisuola, sitten mulla oli Himalajan suola ja sitten mulla oli jodioitu. Mulla oli 3 eri suolaa silleen, mitä mä saatoin vetää niin kuin reeni aikana. Niin kuin mulla on sellainen aina purkki, mihin mä oon sekoittanut. Sitten mä saatan hörppää sitä suolaa suuhun sellaisen kunnon kulauksen, että mä laitan vettä vaan päälle ja reeni. Mä käytän Himalajan suolaa vaan, mä tykkään siitä. Joo. Se on hyvä, mutta kyllä mä suosittelen, niin kuin, ja mä oon niin kuin oppinut kantapään kautta, nykyään mä tarviin melkein, se on ihan sama millä ruokavaliolla mä oon, niin mä tarviin oikeasti niin kuin, suoloja ja tälleen näin. Että se on, niin kuin, että jos mä lähden tekemään jotain kovaa jalkatreeniä, niin mulla alkaa kramppaamaan oikeasti. Yeah. Yeah. Et nythän mä kävin läpi, nythän yksi äijä Rikko, tämä mikä veti nyt... maailman vahvin mies kisat, kun se voitti nyt joku uusi jamppa, mistä mun faijapuoli lähetti mulle videon, niin se kokeili nyt tämän Tom Platzin kyykkyjutun. Ja se otti sille 2.38, niin se otti 11 enemmän. Mut kun ne kyykyt ei ole samanlaisia kuin Platzi tekee, sit kun se pitää oikeasti vetää
sillä samalla tekniikalla, että se melkein oikeasti se perse koskettaa sinne lattiaan. Kyllä siinä näki, kun se tyyppi teki sitä kyykkyä, niin silloin alkoi kääntyä vielä polvet, että silloin alkoi vähän tutisenne. Niin, kuin, niin en mä laskisi noita niin noit toistoja välttämättä, että sä hyväksytyksi. Oi, respect, hienoa, että oot vetänyt niin tuommoisilla raudoilla, mutta niin kuin, mä katsoin nyt, mä lähdin oikeasti perehtyä kunnolla. Mä katsoin sen niin kuin Platsin ohjelman, mitä se on suorittanut ennen kuin se on lähtenyt niin kuin sitä. Se on ihan sairas. Se on mitään järkeä. Siis mulla oikeasti mulla on ylhäällä se tästä. Mä otin ylös. Mä voin sanoa tosta. Mä kävin sen niin kuin läpi. Ootas. Siinä Platsi-ohjelmassa on ensinnäkin, mitä mä luin tuolla sen tekstin, niin se on ilmoittanut joskus, niin kuin raportoinut, niin kuin, että vaikka se on painanut 104 kiloa, niin se on kyykännyt 288 kilolla 18. 160 kilolla 52 toistoa. Mitä vittua? Sitten jep. Sitten se kyykkäsi useaan otteeseen 10 minuuttia peräkkäin yli 100 toistoa noin 102,5 kilolla. Ja toihan niin kuin kuulostaa kirjaimellisesti hyperihmiseltä. Ja sitten se on ottanut 92 videolla 238 kilolla 23 toistoa. Et sen ohjelma, sen jalkaohjelma, perusjalkaohjelma on tämä. Kyykky 8-12 sarjaa 5-20 toistoa. Hakkyykky 5 sarjaa 10-15 toistoa. Reiden ojennukset 5-8 sarjaa 10-15 toistoa. Takareiden ojennukset maaten 6-10 sarjaa 10-15 toistoa. Pohkeet seisten 3-4 sarjaa 10-15 toistoa, sama istuen ja sitten hakissa sama homma. Mitä vittu? Ei vittu, ihan mielipulissa. Hei, mulla oli eilen jalkareinen, mulla oli 4 sarjaa siinä. En mäkään tarvi paljon, mutta kyllä mä ajattelin, jos mä oikeesti haluan rikkoa sen, niin mun on pakko vittu. On. Siis siinä vaiheessa sun on... täytyy kouluttaa sun keho siihen se kestävyyteen ja tälle. Jep, kyllä. Et kun mulla on ollut tossa kyykkyjutussa, mulla on ollut mun faijapuoli aina semmonen, siis sen kaa mä oon näitä kyykkyjuttuja tykännyt aina jutella, niin se laittoi mulle sen videon, sit mä lähetin sille tuon ohjelmaan, sillä että ei vittu. Sit mä olin vaan mietin mielessä, toihan mun pitäisi suorittaa, jos mä haluaisin läpäistä oikeesti sen saatana. Teikkä, jos tuo on kyllä kiva kyllä joskus päästä kyykkäällä sun kanssa, tiedätkö, toi semmonen niinku, tiedätkö, semmonen päivä, että mentäis salille ja tehtäis teet semmonen kuin 2 litran intrat, mikä on tänä suolaa ja hiilari, ja sit vaan vittu ollaan 3 tuntia kyykkäämistä ja sen vuoron perään, tiedätkö, niinku, oltais vaan siellä jauhtaan paskaa, syödään vähän samaan aikaan kuin kyykätään, ja paukutettais semmoset ihan niinku mielipuoliset, ja sit alta uimalta se kramppaamaan. Kyllä se pitäisi oikeasti tuommoinenkin niin toteuttaa. Tuostakin, kun sä puhuit noista elektrolyyteistä, puhuttiin ja tälleen näin, niin mun tuli noista juomista. Ootko sä nyt kuullut siitä uudesta juomasta, mistä on tullut hirveä buumi niin maailmalla, tämä Braini, tämä energiajuoma? Eikö tämä se Logan Paulin joku energia? Mä en ole varma, niin kuin, mä en niin tiedä se valmistaa, mutta siis täällä maksaa täällä Suomessa, niin kalleimmillaan se on se 1,5 litran pullo maksaa joku 16,90 vai 17,90. Joo, ja, tai Logan Paulin, tämä on vittu skämmi. Niin kuin, ja sitten ihan oikeasti ihmiset, kun tämäkin, esimerkiksi tämä Rain, se, että tuossa lukee... Toi on niin parasta. Se, että tässä lukee, tai tämä, tai joku vittu nokko, niin se, että tässä lukee BCAA. Tämä on markkinointikikka teille hölmöille. Oh, siinä vittu aminohappoja täältä. Se, että siinä on 2 grammaa proteiinia, ei hirveästi tee yhtään mitään. Nee. Ja sen jengi sanoo, että nokko on hyvä. No, ensinnäkin se nokko maistuu paskalta. Se 2-3 grammaa aminohappoja ei tee sun keholle yhtään mitään. Ja sitten jossain niissä nokoissa on itse asiassa jopa vihreä T-uutetta, joka voi todella vakavasti nostaa sun maksa-arvoja. Et ne ei ole kyllä edes terveellisiä. Et mieluummin vittu
hommakkaa vaikka soodastriimi, millä saatte kuplia sinne saatana juomapulloon, heitätte vähän EA:t sinne sekateen omasta, saatte sitten 10-15 grammaa oikeasti EA:ta, elektrolyyttejä, semmoisia aminohappoja oikeasti, mitkä vielä tekee teille jotain. Ja juokaa vittu mieluummin sieltä, se on paremman makusta ja terveellisempää ja halvempaa. Niin, niin. Oma myönnän itse, että mä oon jäänyt kyllä noihin, vittu mä jäänyt niin koukkuun noihin, mutta mä yleensä panostan sitten oikeasti, että mä sitten ostan jonkun eri valmistajan, missä on oikeasti se melkein se sama määrä, jonkun halvemman valmistajan, missä on melkein se sama määrä kuin jossain nokossa on niitä aminoita, ja sitten mä vedän oikeasti niitä tölkkejä, vaikka niissä on vähemmän kofeiiniä, mutta niissä on se sama määrä niin kuin niitä aminoita, niin sitten mä vedän oikeasti niitä vaikka useamman tölkin päivässä, sen sijaan, että mä vedän jonkun yhden nokon, mistä tulee se sama kofeiinimäärä, mikä tulisi esimerkiksi vähän halvemmasta BCAA ja tuommoisesta juomasta, niin kolmesta tölkistä tyyli. Mm. Mutta sitten siitä tulee aminoita paljon enemmän. Mutta joo, mä oon jäänyt noihin energiajuomiin niin saatanan koukkuun, että ne on sitten taas, kun yrittää välttää jotain muut niin kuin sokeria, niin se on sitten se, niin se herkku käytännössä. No mä otan noita oikeastaan, mulla on ollut monsteriusesti, niin se mä yleensä otan podcasteihin, vaan koska mä oon juonut jo kahvia, tässä mä en enää jaksa kahvia, kun se kuivattaa, ja sen mä tiedän, että okei, mun pitää olla skarppina, mulla suu alkaa kuivaamaan tässä, niin sitten mä saan, että se on ollut semmoinen niin kuin todella idiotimainen palkinto, että okei, mä menen tekemään podcastin, koska välillä mulla on energiat vähän vähissä, niin kuin voitte ymmärtää dietillä enää, mä aloitan, teen kardiot ja vatsalihakset ja mä oon sen yhden aterian tänään vasta, ja sit podcast heti perään, että pitää olla skarppina, niin se on mulla tommonen juttu, miksi mä välillä otan, mutta mä en tiedä tästä Reinistä, mutta ja eihän mikään, niin kuin, me tarvittiin puhutkin Monsterista joskus jossain podcastissa, ei se nyt ole, mutta että jos se nyt on se pahe, okei, on mulla pahempiakin paheita, mutta ei se nyt ole se, joka sut tappaa, mutta en mä nyt suosittele niiden litkimistä päivittäin. Mm. Ja nyt mä hörppään tätä juomaa, eli kun mä sanon tämän lauseen. Mutta siis on noin, niinku, kyllä mä myönnän itse, että mä oon ihan täys kofeiiniaddikti, siis oikeasti mun menee kahvia välillä jopa liikaakin, mutta sitten sen jälkeen, kun nyt kun mä siirryin niin kuin hiilareille takaisin, niin mä huomaan, että mä en vedä enää kahvia samalla tavalla, koska mä huomasin, että mä korvasin välillä, kun oli oikeasti meinas tulla se nälän tunne, niin kuin hörppi nesteitä paljon silloin, niin mä huomasin, että mä korvasin sillä kahvilla välillä oikeasti. Se blokkaa kivasti nälkää kyllä kahvi. Joo, mutta nyt niin kuin oikeasti mä huomaan, että kun tottu juomaan mustana kahvia, niin mä en osaa enää maidolla, niin maidolla on se sitten kauramaito, on se normimaito tai tällainen, se maistuu aivan paskalta ihan kirjaimellisesti, niin mä juon mustana edelleen, mutta ei se maistu enää niin hyvältä. Siis sitä arvosti sitä kahvia ihan eri tavalla karnivorella, siis se karnivorella, kun sä syöt sitä lihaa, niin sä aloit maistaa muitakin niin kuin asioita niin kuin ihan eri tavalla. Mä muistan jonkun kisadietin, niin josko ei ollut syönyt mitään makeeta ollenkaan, ja oli tosi semmoinen kanariisi vihanneksi diettityylinen, niin mä ostin eri niinku makukahveja, pähkinäkahveja tällaisia. Oh my fucking god, siis se oli ihan niin kuin, että vittu tää kahvimaista. Siis ei sit ois offilla sanonut millään tapaa samalla skiksiä, mutta sit kun oli se niinku kahvimaista, se oli pähkinäviba. Ei vittu, se oli niinku semmoinen juhlan hetki, tiedätkö? Dietillä on, niinku, tässäkin niinku, dietillä on niinku, nyt parempi hetki, niin kuin, että kun ruokaa maistuu ihan vitun hyvälle, tiedät, sä arvostat, ja se ei sun tarvii välttämättä tehdä siitä mitenkään niin ihmeellistä siitä ruoasta, ja sitten joskus, jos sä vähän sen panostat enemmän sen ruoan valmistukseen, sitten tulee ihan vitun gurmeeta, niin kuin, että mä syön joka ilta. Varsinkin, jos panostaa mausteisiin. Niin, oikeasti. No tätä mä meinasin, mutta me ollaan tehty joka ilta, mä syön lohta ja bataattiranskalaisia. Ja me koko aika vähän löydetään kikkoja, että hei, tuosta lohesta tulee vähän parempi, kun me laitetaan se ylähyllylle, että siihen tulee rapeampi pinta. Ja hei, tämä mauste sopiikin tähän. Ja meillä on kaikki semmoisia savumausteita, että tulee savumaku, ihan kun se on savustettu se kala. Semmoisella suihkepullolla. Ihan semmoisia, että se on ihan gourmet. Mä sanoin, että se on mun lempiruokaa, mitä mä syön, kun mellu tekee mulle lohta ja bataattiranskalaisia, ja mä syön sitä joka ilta. Se on mun lempiruoka. Mä syön mun lempiruoka joka ilta. Sitten kun mun työt on tehty, duunit on tehty, työt, salit, kardiot, dietit pysytty. Sitten
mä laitan puhelimen tänne toimistoon, menen tuonne katsoa Netflixistä Supernaturalia, jalat ylös sohvalle, se lempiateria siihen. Se on niin ihana hetki joka päivä. Sitten siihen samaan aikaan mä otan aina sitten bluntin vielä, tiedätkö? Ja, ja sit siitä mä tiedän, että jes, ja seuraavaksi mä saan mennä tekemään se mun aamuvatsakardiosetin, mitä mä rakastan. Tätä mä menin silleen, että mä rakastan mun jokaista arkipäivää. Jokainen päivä on ihan samanlainen käytännössä. Mutta tässä on niin hyviä hetkiä, että toki välillä päivillä pitää tehdä töitä ja vastailla viestejä ja näin, ja se on mun työtä. Mutta mä... Toi dietti ja kaikki vaan niin kuin loksahtaa koko ajan kohille ja niin kuin, mä vaan fiilaan tätä. Mä tykkään tästä tosi paljon. Ei mulla yhtään semmoinen, että pääsispä syömään tai mitään sellaista fiilistä. Tää on tosi nastaa. No se on se. Aletaanko pistää poikki? Meillä on tunti takaa. Mun täytyy päästä tekemään seuraavaa ateriaa. Joo, ilman muuta, joo. Täälläkin alkaa olla jo kello sen verran paljon kanssa. Joo, mulla on tää viikko aika täys. Me on huomannut poseeraustreenejä. Yli huomenna me ehkä käydään nostaa autoa, käydään kattoo vähän. Ja sitten yli huomenna me mennään kattoo meidän mahdollista farmia, mikä me ostetaan. Se, mikä me löydettiin, niin meillä on itse asiassa lakimies. Mä voin kertoa, että me otettiin lakimies tuohon luonnollisesti hoitamaan kaikki, kun ei ymmärrä Portugalille katsomaan, ettei meitä kusteteta missään, jne. Niin luultavasti ostetaan se, jos ei sieltä tule mitään ylläreitä vastaan sitten, mutta paljon hommia tässä, mutta otetaan ensi viikolla taas pari podcastia, allekoidetaan nauhoittaa näitä tässä pari jaksoa viikolla. Jos nyt sattuu olemaan, niin mä mietin, että en mä tiedä, onko sulla sunnuntaina, jos sattuu olemaan semmoinen, onko sulla mitään tiedä? Kyllä sunnuntaitkin käy, voi olla, että me saadaan muitakin ihmisiä paremmin sunnuntai-iltaan. Nauhoittelee, mutta sunnuntaisin mulla on yleensä kaikista eniten töitä. Mutta mä menisin tätä viikkoa, jos nyt sattuisi olemaan silleen, niin kuin onko sulla hirveä kiinni. Ollaan koodissa kyllä. Joo, mutta... niin mä katson mietin, että jos sattuu olemaan, niin voisin silloin, jos sulla sattuu olemaan semmoinen hiljainen rako siinä tai jotain, niin voisi ottaa periaatteessa. Joo. Tässä tapahtuu et paljon ei, siis ei mulla niin kuin, että... juttuja, kun riittää. Niin. Kyllä. Mutta joo, hei, kiitokset ihmiset. Muistakaa seurata Tuomoa, käykää tsekkaa description boxista, siellä on ilmaisia treidivinkkejä, ei maksa mitään, siellä on hyviä tarjouksia mun palveluihin, käykää tsekkaa ne, että jos treenaaminen kiinnostaa, ruokavaliohommat tai mitä ikinä, joten käykää tsekkaa se, ja jos tykkäsit tästä jaksosta, muista peukuttaa, suba kanava, ja jos et saa nähnyt kaikkia meidän jaksoja vielä, niin tästä seuraavaksi tulee muutama hyvä klippi, mitkä mahdollisesti kannattaa käydä katsoa. Joten kiitoksia kaikille ensi podcastiin. Yes, kiitos.